Ihan luen tästä muutaman jakeen. Luukkaan evankeliumin 19. luvusta 37. jakeesta. Jeesuksen lähestyessä sitä paikkaa, mistä tie laskeutuu Öljymäen rinnettä alas, koko opetuslasten joukko alkoi riemuissaan suureen ääneen ylistää Jumalaa kaikista niistä voimateoista, jotka he olivat nähneet. He huusivat, siunattu hän, kuningas, joka tulee Herran nimessä. Taivaassa rauha, kunnia korkeuksissa. Muutamat fariseukset sanoivat väkijoukon keskeltä Jeesukselle, opettaja, kiellä opetuslapsiasi. Mutta Jeesus vastasi, minä sanon teille, jos he olisivat vaiti, niin kivet huutaisivat. Tuossa tuli mieleen, että kyllä me ollaan etuoikeutetussa asemassa, että Jumala on tämän sanansa uskonut meidän levitettäväksi. Tuli ihan semmoinen kauhistuttava ajatus, että jos hän ottaisi pois ne valtuudet, ette me voisi sanaa levittää, ette me olisi siihen kelvollisia, mutta hän on ristillä tehnyt sen työn, että siellä hän on antanut meille valtuudet ja pyhän henkensä johdolla hän antaa, kun olisimme siinä niin, että kokisimme sen hänen rakkautensa ilmaisuna. Mutta kyllä se niin tärkeä tämä sana on, että hän sanoo täällä, että kivetkin huutaisivat. Todella, kyllähän hän on luontoon laittanut tämän sanansa, kyllä se siellä näkyy ja joka puolella, että kyllä ihmiset sitä saavat ihan missä vaan liikkuessaan, jos sydän on kääntynyt Jumalan puoleen. Ja tuli tuossa mieleeni, että hänen suuri rakkautensa, kun sehän on siellä ihan jo luomistyössä Jumala suunnitellut tämän asian, mutta mikä rakkauden tunnustus on se, kun hän ristillä sanoi, se on täytetty. Se on todella voimakas rakkauden tunnustus. Siinä tuli täytettyä se, ja hän edelleen osoittaa sitä meille. Mutta kun oikein ajatellaan sitä sanaa, se on täytetty. Kuka meistä ihmisenä voi sanoa noin, vaikka kuinka olisimme rakastuneita? Hänen rakkautensa tuli siinä täytetyksi. Rauhaa. Tuntuu hyvin osuvalta tuo sana, jos me olisimme vaiti, kivetkin huutaisivat. Luen täältä pari raamatun paikkaa. Tämä on Johanneksen evankeliumin 10. luku ja 10. jae. Varas ei tule muuta kuin varastamaan ja tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Ja toinen paikka on täällä Efesolaiskirjeen 6. luvussa, 12. ja 13. jae. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtiaita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sota-asu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettuanne pysyä pystyssä. Olen viime aikoina Jumalalta monesti pyytänyt itselle sellaista rukouksen henkeä, kun se rukous ei oikein tahdo sujua. Ja sitten olen myöskin ihmetellyt monien rukoilevien kiihkoa ja äänenkäyttöä, että mikä heidät saa rukoilemaan sillä tavalla.
Ja olen kysellyt ja ihmetellyt, miten jotkut uskovat ja miten itse on uskaltanut joskus lähteä kiistelemään asioista tai puhumaan toisia vastaan ja loukkaantumaan ihmisiin, koska vihollinen haluaa juuri tätä, että me käyttäisi voimiamme rukoilemiseen, jota meidän ennen kaikkea pitäisi tehdä. Ja elää hengessä, koska henkivallat ovat todelliset ja meidän pitäisi myös toimia sen mukaan, että saisimme rukousvastauksia ja kantaisimme hedelmää ja evankeliumin työ saisi mennä eteenpäin. Sain itse tässä viikolla ensimmäisen kerran kokea henkivallat todellisiksi omalla kohdalla ja se antoi vähän joitakin vastauksia näihin kysymyksiin, minun kysymyksiin. Ja se oli tuossa torstain vastaisena yönä. Kohtasin unessa sielun vihollisen ja hän oli sellainen musta hahmo, niin kuin Aku Ankassa esimerkiksi tämä musta kaapu, että siitä tuli mieleen, mutta se oli hyvin semmoinen ehkä laiha olento ja semmoinen vihertävän tumma, mutta kasvoja en nähnyt, mutta siinä oli, tuli niin kuin, ja se ei puhunut mitään, se oli semmoinen voimien mittelö, se tuntui hyvin voimakkaalta ja minä en pelännyt siinä yhtään, mutta sitten olin hyvin heikko, että yritin saada niin kuin sanottua, että se oli hyvin heikosti, sain ensimmäisellä kerralla sanottua, että Jeesus on voittaja. Ja huomasin, että saan siitä lisää voimaa. Ja niin sanoi uudestaan ja aina tuli voimaa lisää ja se vastapuoli heikkeni. Ja lopulta varmaan melkein toistakymmentä kertaa toistin sen saman ja sitten lopulta karjui ihan täysillä, että Jeesus on voittaja. Ja samassa heräsin ja minun poika seisoi siinä, oli tullut alakertaan yläkerrasta ja kysyi minulta, että näitkö sinä äiti pahaa unta? Ja minä vaan vastasin, että joo näin, ja sitten vasta niin kuin aloin ajattelemaan siinä ja huomasin, että kissat oli hyvin pelokkaan näköisiä, levottomia ne siinä kuljeskeli edestakaisin. Ja huomasin, että samalla, että minusta niin kuin vaivihkaa lähti jotain, että joku lähti siitä niin kuin minusta. Ja sitten tuli sellainen rauha. Ja siinä sitten ihmettelin ja aloin miettimään, että mitä tämä oli. Ja kissat rauhoittui vähitellen ja ne tuli siihen ihan vieren ja loppuyön nukkui sinne ihan minun kyljessä kiinni. Ja minä jatkoin unia sitten, että mulla ei ollut mitään, niin tavallisesti jos näkee painajaisen, niin ainakin puoli tuntia sitä silleen, niin sydän läpättää ja tärisee ja näin. Se ei ollut mikään tavallinen painajainen ainakaan, mutta siinä ymmärsin sitten ja koin jotenkin sen, että siinä oli henkivallat läsnä. Ja se sai niin kuin ajattelemaan uudella tavalla ja ymmärtämään tämän, että mitä vastaan meidän pitää taistella ja että henkivallat ovat todelliset. Aamen. Amen. Jeesus on voittaja. Tässä pääsiäisviikkoa aloitellaan ja montakin nimeä on tälle viikolle annettu. Hiljainen viikko ja piinaviikko ainakin pääsiäisviikon lisäksi tietysti. Mutta siinä huipentuu ilo juhlaan, niin kuin tuossa Pirkko sanoi, että pääsiäissunnuntain tilaisuus, oikeastaan ilo juhla sitten, mutta myös sitä piinaakin löytyy viikon varrelta. Me emme helluntai uskovina niin hirveästi jo kirkkovuoteen sitoutuneet ja sitä seuraille, mutta varmasti on tämä pääsiäinen semmoinen asia, joka
myötä voimme hiljentyä, vaikka niin joulu kuin pääsiäinenkin parempi ottaa päivittäiseen ohjelmaan. Saamme iloita Jeesuksen voitosta joka päivä, ei vain kerran vuodessa, ja elää siitä joka päivä. Ja se on hieno. Meille tietysti pääsiäisen jälkeen tuleva helluntaijuhla myös on tärkeä. Ja siinä helluntain voimassa me saamme joka päivä elää. Se on mahdollista sen tähden, mitä pääsiäisenä tapahtuu. Tuolla kun tuli käytyä kouluja viime viikolla ja jaettua näitä pääsiäislehtiä, niin tuli sanottua, että, tai kyseltyä, että mikä se on suuri juhla kristityille. Ja testasin vähän näitä lapsia, kun ymmärtää, mitä se lapsen mieli varmaan pitää suuren asian. Ja sitten sai mainita, että kyllä se pääsiäinen on. Ilman pääsiäistä ei olisi jouluakaan, opetettiin meille uskontotunnilla aikoinaan koulussa. Otetaan ihan päivän teksti, palmusunnuntain teksti. Se muuten on jokaisessa evankeliumissa kirjoitettuna. Tämä nyt on Matteuksen mukaan. Matteuksen evankeliumin 21. luku. Ja haluan 3 asiaa nostaa tästä tekstistä sitten esille. Kun he lähestyivät Jerusalemia ja saapuivat Betfageen öljymäelle, silloin Jeesus lähetti 2 opetuslasta ja sanoi heille, menkää kylään, joka on edessänne, niin te kohta löydätte aasin tamman sidottuna ja varsan sen kanssa. Päästäkää ne ja tuokaa minulle. Ja jos joku teille jotakin sanoo, niin vastatkaa, Herra tarvitsee niitä, ja kohta hän lähettää ne. Mutta tämä tapahtui, että kävisi toteen, mikä on puhuttu profeetan kautta, joka sanoo, sanokaa tytär Sionille, katso, sinun kuninkaasi tulee sinulle hiljaisena ja ratsastaen aasilla, iken alaisen aasin varsalla. Niin opetuslapset menivät ja tekivät niin kuin Jeesus oli heitä käskenyt, ja toivat aasintamman varsoineen ja panivat niiden selkään vaatteensa, ja hän istuutui niiden päälle. Ja suurin osa kansasta levitti vaatteensa tielle, ja toiset karsivat oksia puista ja hajottivat tielle. Ja kansan joukot, jotka kulkivat hänen edellään ja jotka seurasivat, huusivat sanoen, Hoosianna Daavidin pojalle! Siunattu olkoon hän, joka tulee Herran nimeen, Hoosianna korkeuksissa. Ja kun hän tuli Jerusalemiin, joutui koko kaupunki liikkeelle ja sanoi, kuka tämä on? Niin kansa sanoi, tämä on se profeetta Jeesus Galilean Nasaretista. Ja Jeesus meni pyhäkköön ja hän ajoi ulos kaikki, jotka myivät ja ostivat pyhäkössä, ja kaatoi kumoon rahanvaihtajain pöydät ja kyyhkysten myyjäin istuimet. Ja hän sanoi heille, kirjoitettu on, minun huoneeni pitää kutsuttamaan rukoushuoneeksi, mutta te teette siitä ryövärien luolan. Ja hänen tykönsä pyhäkössä tuli sokeita ja rampoja, ja hän paransi heidät. Mutta kun ylipapit ja kirjanoppineet näkivät ne ihmeet, joita hän teki, ja lapset, jotka huusivat pyhäkössä ja sanoivat, Hoosianna Daavidin pojalle, niin he närkästyivät ja sanoivat hänelle, kuuletko, mitä nämä sanovat? Niin Jeesus sanoi heille, kuulen, ettekö ole koskaan lukeneet, lasten ja imeväisten suusta sinä olet valmistanut itsellesi kiitoksen. Ja hän jätti heidät ja meni ulos kaupungista Betaniaan ja oli siellä yötä. Siinä oli suhteellisen lyhyesti kerrottuna, mitä silloin sinä päivänä tapahtui, jota me vietämme palmusunnuntaina. Ensimmäinen asia,
josta jotain ajatuksia haluaisin jakaa, on se, että Jeesus käytti ratsastaessaan tullessaan Jerusalemiin Aasia kulkuvälineen. Siellä hänet otettiin juhlallisesti vastaan Daavidin poikana, mutta hän ei tullut kuninkaallisesti ratsun selässä, vaan tuli, niin kuin profeetta Sakaria sanoi, hiljaisena ja nöyränä ratsastain aasilla. Tuolla eteisen pöydällä on ollut Fidan esitettä, jossa kehotetaan, että ole aasi. Oikeastaan olisi voinut sen tähän ottaa rekvisiitaksi ja näyttää sitä kuvaa, että kaikki muistavat, että minkä näköinen se aasi on, mutta ehkä meillä nyt on käsitys, vaikka meillä täällä Suomessa aasia nyt ei ole sillä tavalla käytössä. Hevosia kyllä löytyy, vaikka niitä ei paljon käytetä, mutta hyvinkin tavallinen näky täällä. Mutta kaikilla meillä on käsitys aasista ja tuskin se on näiden vuosisatojen kuluessa hirveästi muuttunut. Aasi on semmoinen tyhmänä pidetty, nöyrä eläin, juhta, taakan kantaja. Ja se, että se tarkoittaa meillekin jotain, avautui joskus, kun 16-vuotiaana oli lähtenyt kotoa. Ja sitten aina silloin tällöin palasin sinne ja keskustelimme siellä äitini, kun oli kuollut ollessani 11-vuotias, niin sitten oli uusi emäntä talossa ja hän oli, niin kuin äitinikin oli aikoinaan evankelistan polulla ollut jonkun aikaa, niin tämä Airiksi häntä kutsuttiin. Eli äitipuoleni oli ollut hiukan pitempään sitten evankelistana ja hän oli semmoinen vanhan ajan evankelista, hyvin juhlallinen puheissaan silloin, kun puheita piti ja omas profetian lahjan ja sitä myös käytteli. Mutta hänellä sitten oli joskus aina jotain evästä antaa pojalle, joka kävi kotona. Ja joskus hän sitten sanoi, että kuule Hannu, muista nyt se, että Jeesuskin ratsasti aasilla. Mä vähän sitten ihmettelin, että mitä hän sen tarkoittaa. Ja sitten ymmärsin, että hän jotenkin oli, aisti sen, että tällä Hannu-pojalla on kutsu Jumalan valtakunnan työhön, vaikka se ei siinä vaiheessa varmaan millään tavalla ilmennyt. Ja näin hän sitten halusi niin kuin rohkaista tällä tavalla, että Jeesuskin käytti aasia. No ihmisellä aina tuo itsetuntemus ei kovin korkealla ole, ehkä sitä iän myötä karttuu, mutta siinä vaiheessa nyt ei sitä osannut itseään samaistaa aasiin, mutta ehkä se tässä sitten vuosien varrella on helpottunut tuokin asia. Ja huomannutkin, että en tiedä onko se etu vai haittaa, mutta hyvin helppo meikäläistä on varmaan kaikkien, joka sitä haluaa tehdä, niin halveksia, niin kuin aasiakin helposti halveksitaan ja ei se mitään. On tullut lohduttavana tuo Paavalin ilmoitus sekä Tiitukselle että Timoteukselle, että älköön sinua kukaan halveksi, kun heitäkin pystyttiin, mitä ilmeisemmin sitten jostain syystä, jota meillä ilmoitetaan, niin halveksimaan. Mutta Jeesus ratsasti aasilla ja hän vielä haluaa meitä, jotka olemme vähän sitten paremmin aaseja kuin sotaratsuja, niin käyttää. Aasi on itsessään tyhmä, mutta kun Jeesus saa olla selässä, niin sitten on itse viisaus paikalla. Ja usein tässä kyllä on neuvoton ja tyhmä. Eilen illalla tuossa, kun nuorten filmitupa-iltaa pidimme, niin Herra vastasi rukouksia ja tänne sitten tuli poikia kesken filmin kylläkin, mutta olivat tuossa ja heille kelpasi nämä meidän eväät ja
oikeastaan tuolla kun käytiin ulkona vähän kutsumassa heitä, niin kysymys kuuluu, että onko siellä sitä popcornia ja onko pullaa. Ja se tuli sanottu, että joo, kyllä on, että tulkaa nyt ainakin vaikka niitä sitten syömään. Ja no, sitten he teki niin kuin pyydettiin, eli tulivat, eivät filmistä välittäneetkään. Mutta siinä sain miettiä, että mitäs nyt sitten heille sanoo ja miten tämä tilanne hoidetaan. Ja ei siinä ollut isoja neuvoja, mutta uskon, että kun me saamme etsiä Herraa ja hän saa meitä käyttää, vaikka oltaisiin sitten välillä aaseja, niin hän pystyy viemään työtään eteenpäin. Ja siinä kumminkin tuli huomattu, että no, se oli iso asia, että pääsivät tuosta ovesta sisällä. Ja me ymmärrämme, tai se on hyvä lähtökohta työlle, kun tajuamme sen, että eihän tässä mitään muuta ole kuin aasi. Jos joku haluaa sitten sotaratsun paikalle, niin saa mennä etsimään semmoista, mutta Herra käyttää mielellään aaseja. Ja kun se tajuamme, niin kuin Jeesus sanoi, että ilman minua ette voi mitään tehdä, niin se panee etsimään Herraa ja ymmärtämään sen, että vain hän voi antaa, vain hänellä on ne avaimet tilanteisiin ja työhön. Toinen asia, johon halusin kiinnittää huomiota, on tämä tilanne, kun siellä kansanjoukko huusi Hoosiannaa Daavidin pojalle. Se johtui varmaankin siitä, että oli huhu levinnyt tai tieto siitä, että Betaniassa lähellä Jerusalemia Lasarus oli juuri herätetty kuolleista. Jeesus oli kutsunut Lasaruksen haudasta ja kaikki muutkin Jeesuksen tekemät ihmeet varmaan olivat tiedossa ja Jeesusta tällä tavalla halusivat nämä kansanjoukot sitten juhlia ja korottaa. Jeesus oli ilmoittanut, kun hän lähti tällä kertaa kohti Jerusalemia, että mikä häntä odottaa. Hän ilmoitti opetuslapsille, että täytyy mennä nyt Jerusalemiin ja siellä hän tulee kärsimään ja kuolemaan. Jeesus tiesi, mikä hänen tehtävänsä nyt on. Hän ymmärsi, että hän ei nyt ratsasta kuninkaana hallitsemaan, vaan kärsivänä Jumalan palvelijana kuolemaan ihmiskunnan synnin tähden. Mutta Jeesus, hän otti vastaan tämän kunnioituksen ja palvonnan. Hän tuli nöyränä ratsastaen aasilla, mutta silti hän otti vastaan sen palvonnan, joka hänelle kuuluu. Ihmisten kiitoksen. Meidän on hyvä tietää, että jos Jeesus saa meillä, kun aaseja olemme, ratsastaa, että saattaa tulla moitetta, saattaa tulla kiitosta, mutta ne täytyy osata ottaa vastaan. Mutta se asia on hyvä pitää selvänä mielessä, että kunnia kuuluu Jeesukselle. Sen takia hän voi ottaa sitä vastaan, koska Jeesukselle kuuluu kunnia. Hän teki ihan oikein siinä. Hän on sen ansainnut ja sen arvoinen, mutta se ei häntä millään tavalla sitten millin vertaa muuttanut siitä kurssista, joka hänellä oli, käydä toteuttamaan isän tahto. Mutta me kun saamme omalta osaltamme palvella Herraa, niin me saamme ymmärtää, että voi tulla kiitosta ja voi tulla selkään taputuksiakin, jos Herra saa jotain vaikuttaa meidän kauttamme, mutta sitten myös saattaa käydä niin, että ei me kuin hetki siinä, kun sitten joukko huutaa, että ristiin naulitse. Ja molempiin saamme olla valmiita. Molemmat on mahdollisia tällä tiellä. Ja sellaista tämä asia on. Mutta Jeesus ymmärsi isän tahdon.
Hän tiesi, mikä hänen tehtävänsä on. Ja sillä hän meni läpi näiden vaiheiden niin tämän kiitoksen kuin myös sen pilkan ja kärsimyksen, joka häntä odotti. No kolmas asia on tämä, jonka Jeesus teki toistamiseen. Hän puhdisti temppelin. Johanneksen evankeliumihan toisessa luvussa kertoo, miten Jeesus puhdisti temppelin tullessaan ensimmäisen kerran pääsiäisenä sinne. Oli Jeesuksen julkisen toiminnan aikana kolme pääsiäistä sen kolmen vuoden aikana ja silloin ensimmäisenä pääsiäisenä hän puhdisti temppelin ja nyt hän tuli kolmantena pääsiäisenä sen jälkeen ja taas oli sama meno siellä temppelissä. Ja hän toistamiseen puhdisti temppelin. Hän meni pyhäkköön, ajoi ulos kaikki, jotka myivät ja ostivat pyhäkössä, kaatoi kumoon rahavaihtajan pöydät ja kyyhkysten myyjään istuimet. Ja sanoi heille, kirjoitettu on, minun huoneeni pitää kutsuttama rukoushuoneeksi, mutta te teette siitä ryövärien luolan. Eli Jerusalemin temppeli, se, että siellä uhrattiin Mooseksen määräämiä uhreja, oli aiheuttanut sen, että siellä temppelissä sitten bisnes kukoisti, kun ymmärrettiin, että ihmisten pitää, tai siitä voidaan tällä tavalla saada hyötyä, kun myydään uhrieläimet ja sitten ei sinne mikä tahansa eläin kelpaa, vaan se täytyy olla tätä special laatua ja sitten ei mikä tahansa rahakaan kelpaa niitä ostamaan, vaan se pitää olla nimenomaan tätä temppelirahaa. Ja sitten oli rahanvaihtajat sen takia. Ja sanotaan, että siellä oli vähän niin kuin kiskurihinnat näissä asioissa. Eli se alkuperäinen tarkoitus oli muuttunut toiseksi, vaikka se liittyy vielä tähän kuvioon kyllä. Että oikeastaan se niin periaatteessa palveli hyvää tarkoitusta se bisnes, joka siellä oli. Sen takia siellä pyörittivät tätä bisnestä, että voivat ihmiset sitten uhrata, mutta se ei ollut enää oikeudenmukaista, se ei ollut Jumalan mielenmukaista, vaan se oli ihmisen turmeltuneen mielen saastuttamaa. Ja Jeesus tämän nähdessään kiivastui, niin kuin siellä psalmissa on sanottu, että kiivaus sinun huoneesi puolesta kuluttaa minut. Jeesus puhdisti temppelin. Ja oikeastaan me voimme miettiä, että miten helposti meille käy samalla tavalla meidän ruumiimme kuin Pyhän Hengen temppeli. Me olemme Jumalan asumus, jossa hän haluaa asua. Me saamme ja me olemme luodut palvelemaan Jumalaa. Niin meillä tässä temppelissä muut asiat valtaa. Niin helposti tulee nämä maalliset bisnekset, jotka valtaa meidän mielemme, temppeliä käytetään vain niihin, mutta sitten se tärkein jää toisarvoiseksi. Minun huoneeni pitää kutsuttamaan rukoushuoneeksi. Rukous on hengellisessä elämässä, palvelustyössä se tärkein, se perusta. Ja meidän on hyvä havahtua miettimään, että onko Jeesuksella, kun hän tulee meidän temppeliimme, niin onko hänellä syytä ottaa ruoskaa ja ajaa sieltä asioita pois, jotka ei sinne kuulu.
tämän vaaran kyllä ymmärtää ja tiedostaa. Ja on syytä huomioida, vaikka ihan näin työkseen on näiden asioiden kanssa tekemisissä. Jeesus antoi oman elämänsä kautta esimerkin tästä. Hän rukoili Jumalaa suurilla huudoilla ja kyynelillä uhrasi rukouksia Jumalalle. Saattoi olla koko yön Jumalan edessä. Hän seurusteli isän kanssa, otti ohjeet tulevia tilanteita varten Jumalalta. Voimme muistella, katsella häntä Getsemaanessa, kun hän ennen tätä kärsimystään oli valmistautumassa. Ja mitä hän teki? Ei vetäytynyt nokosille, niin kuin opetuslapset tekivät. Ajattelivat ehkä, että kun nuori mies nukkuu, niin se on kuin rahaa panisi pankkiin. Vaan Jeesus antautui rukoustaisteluun. Vaikka toisaalta tuntui, että olisi siinä ehkä untakin tarvittu, kun sitten varmaan seuraava yö vähälle jäi siellä tyrmässä, minne hänet sitten heitettiin vähäksi aikaa. Sitten aamulla aikaisin kokoontuvat jatkamaan sessioita. Mutta Jeesus oli isän edessä taistelemassa rukouksessa. Vuodatti siellä tuskan hikeä, kyyneleitä. Ja näin se tie on voittoihin meilläkin. Rukousta tarvitaan ja se on hyvä ymmärtää, että meidän tämä temppelimme on hyvä pitää rukoushuoneena. Ensimmäisen kerran, kun Jeesus puhdisti temppelin, niin kuin Johannes kertoo, niin Jeesus sanoi, että kun kysyttiin merkkiä, että milläs vallalla sinä näitä tämmöisiä asioita teet, että tuut tänne riehumaan ja puhdistamaan temppelin, niin Jeesus sanoi, että kukistakaa maahan tämä temppeli, niin 3 päivässä sen rakennan. Ja nämä sitten ihmettelivät, että 46 vuottahan tätä temppeliä on tässä rakennettu, että sinäkö mukaan nyt sitten 3 päivässä sen rakennat. Mutta Jeesus puhui ruumiinsa temppelistä. Yleensä näitä seurakuntien kokoontumispaikkoja kutsutaan rukoushuoneiksi. En tiedä ja jaksan muistaa, että kirkkoja nykyään taitaa olla jollain paikkakunnilla helluntai-kirkkoja, mutta tämä nyt on meillä temppeli. Mutta oli nimitys mikä tahansa, niin syytä on muistaa ja pitää se asia mielessä, että rukous on keskeisintä. Ja se on se, jonka kautta valmistaudumme palvelemaan Jumalaa ja häntä saamme huutaa täällä yhdessä avuksi asioissa ja häntä myös ylistää ja palvoa ja häntä korottaa. Ja se, että me julistamme täällä Jumalan sanaa, kun se on pyhässä hengessä voideltua, rukouksi valmisteltua, niin on sitten toinen asia, jota Jeesuskin teki temppelissä, kun hän opetti siellä kansaa. Ja se, mikä palvelee tätä tarkoitusta, että Jumala voi koskettaa meitä rukouksen ja myös sanansa kautta, on se tärkein asia. En tiedä, miten sinä koet omassa elämässäsi rukouksen
Jumalan palvelemisen? Onko sinulla selvää, niin kuin oli Jeesukselle, mikä on Jumalan tahto sinun kohdallasi? Ja elätkö siinä tehtävässä, rukouksessa, Jumalan yhteydessä, niin että se temppeli, jonka Jumala on sinulle antanut, on hänen käytössään? Vaikka välillä tuntuu, että miten Jumala tämmöistä aasia voi käyttää. Mutta kun me keskitymme siihen, mitä hän on, Jeesuksen motiivi oli rakkaus isään. Hän ymmärsi, että se rakkaus, joka on isän ja hänen välillä, on niin syvä, se on niin konkreettinen, että se mitä isä haluaa, vaikka se on kuoleman tie, niin se on parasta. Ja sen minä haluan tehdä, vaikka ymmärrän, että se ei ole helppo. Täytyy riisuutua kaikesta siitä, mikä on omaa. Jeesukselle kuulu kunnia, hänelle kuulu kirkkaus ja voima ja valta, loisto. Paljon suurempi loisto kuin millään tämän maailman kuninkailla ja ruhtinailla. Mutta kaikesta tästä Jeesus luopui toteuttaakseen isän tahdon. Antautui häväistyksen alaiseksi. Hän, jota kutsutaan kunnian kuninkaaksi. Hän ymmärsi, että vaikka tämä on niin mieletöntä kuin se on, ihmistavalla ajateltuna, niin ihmiset eivät tätä tajua. Ei nuo opetuslapset, vaikka hän on selvästi moneen kertaan sen asian heille tuonut, ei ne ymmärrä. Ja kaikki he loukkaantuu ja juoksee pois, kun heidän toiveensa eivät toteudukaan heti ja tässä ja nyt. Se valtakunta, jota he odottaa, ei tulekaan sillä tavalla kuin he odottavat. Mutta Jeesus ymmärsi, että isän tahto on näin. Hän tunsi isän tahdon. Ja hän antautui siihen. Tähän tämä pääsiäisviikko meitäkin innostakoon. Katsellaan Jeesusta, miten hän toimi ja mitä hän teki, miten suuri hän on, mutta miten hän tuli ja alistui kuolemaan meidän tähtemme. Miten hänet nöyryytettiin, vaikka se olisi ollut meidän. Jokainen meistä olisi ja ansaitsisi tulla syntiemme tähden häväistyksiä ja pilkatuksia. Varmaan moni meistä on tehnyt, ellei kaikki, asioita, jotka lain mukaan tulisi rangaista kuolemalla. Kaikki me olemme poikenneet pois Jumalan tahdosta. Ja synnin palkka on kuolema. Oli sitten synti pieni tai iso. Jos se on synti, sen palkka on kuolema. Mutta Jeesus, hän kantoi meidän syntimme. Ja hän on ylösnoussut vapahtaja, joka elää tänään. Hän on isän Jumalan oikealla puolella. Hän on saanut voima ja vallan. Jeesus ylösnousemuksessa jälkeen ilmestyi opetuslapsille ja sanoi, että minulle on annettu kaikki valta taivaaseen maan päällä. Menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Tässä tehtävässä me saamme olla mukana. Tietäen, että Jeesus, hänellä on kaikki valta ja voima. Ja hän voi ja haluaa myös tämmöisellä aasilla ratsastaa. Ja minä voin antautua siihen
Ja se on mahdollista. Rukouksessa, Pyhän Hengen osallisuudessa saamme seurustella Jeesuksen tähden ja Jeesuksen kautta ihan kaikkivaltiaan Jumalan Isän kanssa. Mikä etuoikeus. Ja Jeesus, kun teemme sen, mitä hän on meille käskenyt, niin kuin tässä joku keskiviikko sitten, taisi olla viime keskiviikkona, katselimme. Me saamme olla hänen ystäviään. Aika mahtava ystävä. Mutta puhdistetaan temppelimme kaikesta, mikä sinne ei kuulu. Sinä mielessäsi tiedät asiat, tai Pyhä Henki voi puhua hellästi ja huomaavaisesti asioista, jotka ei kuulu Jumalan temppeliin, joka sinä olet. Ja silloin on hyvä näin tässä vaiheessa tehdä kevätsiivous. Vaikka meidän parannuksen tekomme saa olla päivittäistä, niin kuin on viisaasti sanottu. Mutta me saamme Jumalan kirkkaassa valossa nähdä Pyhän Hengen valossa, mikä on meidän tilanteemme. Ja käy niin kuin näin keväällä helposti käy, että sitä likaa onkin enemmän kuin sitä talvella on ymmärtänytkään. Mutta Jumala kutsuu meitä parannukseen, eli parantamaan elämäämme kääntymällä hänen puoleensa. Ja hän antaa meille voiman, niin hän on hyvä Jumala, joka haluaa antaa meille enemmän.